Odotellaan, että toi Nikola saa, jos se tota saa säädettyä sen voice chatin. Sinä meni hermoille. Ouch. Tuhlaa niitä luoteja. Kuolematon tiedemies. Tai mikä drop prime. Yes, nyt sain. Vai paljon se siinä on Nikolalle, jos... Mulla on nyt 17 kutia. Mulla on 4, mutta kyllähän me saadaan lisää niitä. 4. Mulla on 5 käsikranaattia. Okei, sulla on käsikranaatteja. Mulla on 10 käsikranaattia, että mä voin nadettaa ja... näin edespäin. Joo, mulla ei ole käsikranaatteja, niitä voitte hoitaa. Joo, mä menetään sorkkailla kimppuun. I suspected this could happen, but the administrator just would not listen. Okei, okay. teidän jälkeen. You always know I'm here. Itse asiassa, jos katsot, niin, nyt tulee katsot videosta, niin... pomppimista. Joo, nyt on pomppimista. Jos katsot videosta, niin itse asiassa sä hidastat mun momenttia sillä lailla, että voisin, älä hyppää sinne. Wow. Sykeltä. Tonne. On kuolleet ilmeisesti sylkeä tuon. Mä luut pois. Oho! Mä... mä vahingossa pudotin mun pisto. Mä painoin jotain nappia ja sitten se vaan lipes mun kädestä ja putos tonne jokeen. Ei mitään. Kaasuryhmä. Tää on niinku... ei mun sitä mitään pudottaa. Ehkä mä katon jos... No ei, en mä kyllä sitä enää takas saa tos... Joo, ei tonne, pääse mitenkään. Sä heitit sen. Se, siis mä painoin jotain vahingossa jotain nappia mun näppäimistössä ja se vaan putos. Se vaan putos mun kädestä ja... tää just tätä. Mitenköhän tonne toiselle puolelle? Laatikoissa saattaa olla itse asiassa... Kyllä se vaan uimalla tosta yli. Pystyykö tossa... Niin, kuka haluaa testata? Mä voin testata. Sami, voi kokea. Aha, katsopas. Nice. Tuleeko sitä damakea, jos tonne hyppää? Ei. Sä voisit hei hakata noi paketit auki, koska niissä saattaa olla pistooli. Joo, mä katson äkkiä, löydäks mä sitä täältä vedestä sitä mun... Täällä on joku ihme mylly täällä alhaalla, johon ei kannata, se on varmaan tippunut. Joo. Mutta ei se mitään, tulkaa vaan tästä. Kyllä te pystytte. Kuuluis mun puhe teille? Kuuluu. Joo. Siis kuolit, niin sä vissiin kuolit. Joo. Okei. Okay. Joo. Oi vitsi, tää on kyllä. Se menee vaan pahemmaksi. Eiköhän tässä kohta tuu level change. Rami venää mä hiilaan sen. Mulla on 100. Ei kun jaa, se olikin armori. Joo, mä katsoin väärää. Tää on hyvä, kun mulla on nyt pistooli. Rami on taas mulle näkymätön, mutta ei kai se mitään. Mä oon aina sulle näkymätön. Nyt sä tulit. Sieltä vaan luu mönjää.
No, tästä ei nyt se tuli tän kyviin. Tästä ei pääse. Oho. Teidän rakastamiin. Ouch. Tuli. mä en tiedä mihin mä osuin, mutta mä kuolin. Sähkö. Se oli varmaan toi sähkö tossa katossa. Joo. No niin, me vedetään kaksin tää sitten. Turakissa on... väistys, mä heitän käsikranaatin sinne. Noin. Ei kuollu. Oliko se käsikranaatti? No, en teki tämän. Ei vieläkään. Joo, se hyvä. Hyvä. Tanssat kaikki. Oh, siinä on shotgun. Hiiliä. No, että... hiiliä, juu. Jep. Ota haulikko siitä. Jaha. Okay, okay, I'll wait here and help anyone. Okay, we might live longer if we work. You go on, let's get the hell out of here. Sen saa mukaansa, jos haluaa. Skippaa dialogi. Mikä toi? Sulla on joku kaatin kuva sun päämpä. Sähköisestä paikasta varmaan mennä läpi. Joo, nyt saadaan sähköpuista. Niin, ei välttämättä saada. Se näyttää vähän semmoselta, tommoselta, että noi pöydät on aseteltu, että niiden päälle pitää hyppiä. Okei. Okay. Voitko se damagee siitä? Ei tästä. Varastu takana, Rami. Pidä sitä crouch-nappia alhaalla. Gravity tippu tuolle. Joo. On toinenkin tippu. Joo, älä pistä päätä oi, siihen. Oi, älä pistä päätä siihen. Tänne vaan. Se on esillä. Lipas myös keskellä huoneen. Another one. Täällä on ollut hauskaa. Stop. Tämä on taas uusi Einstein. Nyt se kuolee. Sammutti valot videoon. Why, just look at those peculiar markings. Mä teen täällä hienoja kameraa ajaa ja free roamingilla. Aha. Täällä... Hollywood style. Täällä meni kaksi pienen miestä. Jaha. Ne niinku... Ne hyökkäis, ne sylkee ne saman tien. Ne menee... Pistää poskeen, niin on. Morta kautti. Morta
mä lagaan vittu. Tuolla portataan tehty. Mä respawnasin tähän. Joo. Nice. Hyvä homma, että nyt on. Sulla on minkälainen aseistus? Pumppu. Joo, pumppu. Haulikko löytyy. Joo. Tuolla olisi. Eipä siin, mennään näillä. Tonne pitäis päästä tonne ilmanvaihtoon. Haluaisi tässä on joku nappi. Tai siis vipu. Joo. Vedänkö? Juu, sitä vaan. Vai? Aa, se on toi tommonen. Aa, tällä pääsee. Jes. Hyy vitsi. Hyppäs suoraan mun silmille. Sä haluat pelata tätä peliä. Jep. Paitsi pistooli, mutta mulla ei pistoolia. Hei, mä voisin haulikkoon ammuksia sulle heittää. Joo. Jes, kiitos. Mihin sitten? Varmaan tästä pitää vähän parkourailla tonne ylös. Onko se parkour, jos on maanalaisessa salaisessa sotilastukikohdassa? No, voi se olla. Ei sitä ulkona tarvitse. Se ei tee mitään tää monsterin alla. Oliks se siinä? Kuulostaa vähän pahalta. Mä en näe täältä mitään, mutta kuulostaa aika rauhalta. Kuule, ei käänny peskuttelaa, kun tulee kertaa. Sen on kaveri tii tapana. Ohi. No, mulla on 5. Mä heitän sulle pistolin kuulla. Jos Henry ei tarvi. Ah, täällä on G-man. Ole hyvä. Taas se on täällä. G-man jälkeen on. G-mies. Mitä se tekee niinku? Se tarkkailee. Se on vaan tommonen mystinen hahmo, joka kävelee salkku kädessä. Ah, okei. Okay. Se on Alpoa kakkosessakin se. Tänne tulee. Tehdäkään noita sitten päähän. Täytyy myöntää, mä en... Mun täytyy myöntää, mä en ikinä oppinut sitä. Zero Jenkins! Ai. Okei, kokeillaan, miten tää menee. No! Ei! Se oli niin lähellä. No! Haa. Niin joo. Hiding in plain sight. Okei, tää vaatii ajoitusta. Okei,
Okei, täällä on grilli. Siitä vaan pitäis hypätä. Krautsin ja tota space samaan aikaan on se overkill. Joo, parantaa jotenkin Krautsin ja sitten vasta space. Täällä pääsi jännään paikkaa. No heti kun Doomissa oli kaikkea salaisuuksia, niin kapitassa piti olla. Okei. Jännää. Platform. Toi on hyvä ääni. Ammunition depleted. Eiks kakkosessa sillä yhdellä tiedonkeella ollu headcrabi? Löyty granaattihuone. Ja ovi auki. Sillä oli lemmikkinä toi tommonen headcrabi. Mä otin taas holikusvanoksia, kun ihan on granaatit vaan heli tosta. Joo. Mulla ei siis oo. Tai mitä sä näet, Niko? Granaatteja, granaatteja. Kumpi haluaa haulikkupanoksia? Mä pystyn ottaa niitä. Nikola, otatko sä haulikkupanoksia? Hei, miten jos droppaat mulle haulikkupanoksia, niin tuleekohan mulle sitten haulikku inventorioon, kun mulla ei oo haulikkoa? Todennäkö ei. Niin. Granaattia. Mä en tiedä, kumpi sen nyt otti. Mä otin ilmeisesti haulikon panoksia. Tarviks Henksi jotain? Mä kokeilen. Nei. Uskaltaa vaan tarpeeksi myöhässä hypätä. Joo. Päästiin level change. Ah, oliko siellä ylhäällä vaan sitten? Joo. Joo. Mä menin sinne. Sotilaat tulee pelastamaan meidät. Kenttä, mitä me helikkoimme? Vähän. Joo, me vähän. Elikkä kun mä, niin tuolla... Tuolla on turretti tuolla aidan takana, niin se alkaa ampua, kun tosta menee. Shotgunilla, shotgunin teho on niihin aika hyvin. Kiivatkaa joku mua, mä vahingossa räjäytin tommosen räjähtämispulaan. Thanks. Miksi sotilaat on pahiksi?
Niinpä, hyvä, hyvä kysymys. What? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Henri, haluatko sä konepistoolin vai rynnäkökuvaa? Mä vahingossa tota ammuin haalikolla, sitten mulla on niinku painoin vahingossa ampumisnäppäin, kun just katoin siihen tynnyrille. Sä oot muuten... Tästä tulee jotenkin CS:stä kyllä mieleen, kun tää on niinku... Sama mekaniikka. Kumma juttu, kumma juttu. Mä tsekkaan tän toisen puolen. Sinä etäpä palasia vallen. Vähän suuntaa mistä päin se on. Tuu, mä tipuin. Test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever's left of the Lambda team. You can trust them. You can trust all of us. Good luck. Ah. Yes, I'm on the police. Your blast beat. Kuka se? Oliko se Nikola? Arvaa. Vai onko se Nikola taas? Mikä tää on? Näyttää kaasupönikältä. Okei, nyt jotain hirveetä tapahtuu. Oi missä? Jaa, se on taas Nikola. Räiskyvä tiedemies. No, kaikki pitää testata. Tulkaa vaan kyllä.
opiskellut. Aika kankista meininki. Drive by. Crow Street. Joo. Crow Street OG. On reilu. Hidasta, hidasta, hidasta. Kau. Kuinka haluu jäädellä pääsi? Ups. End of the game. Aaaah! Hui dog! Mitä on? Se oli liian lujaa. Missä me ollaan? Missä me ollaan radiokkiisen jätteen keskellä. Kuinkahan lujaa tällä pääsee? Mä vaan putosin kyyni. Mä laitoin sen täysillä ja putosin kyynistä. Ja sit mä vaan katon, kun te lensitte sinne ennenkin keskelle. Ja mä olin vaan onnellisesti tuolla rannalla. Mä luulin, että sä hyppäsit ihan tarkoituksella pois. Pistit täysillä. Ei, kun mä jotenkin putosin, kun mun piti hidastaa, mutta sit mä painoinkin, tai siis kun se liikkuikin sitten niin kuin askeleen taaksepäin ja sit mä putosin siitä. Joo, niin. No nyt ainakin tiedetään, että miten lujaa se kulkee.